Hei. Tällä videolla tarkastellaan sitten tämmöisiä käsitteitä kuin tulo- ja substituutiovaikutus. Ja tulemme käyttämään tätä samanlaista työn ja vapaa-ajan mallintamista, jota tuossa edellisellä videolla myöskin käytimme. Eli palataan hieman taaksepäin tuohon edelliseen videoon, jossa me tarkastelimme tämmöistä karkeaa hyvinvointivertailua eri maiden kesken, jossa meillä oli täällä vaaka-akselilla päivittäinen vapaa-aikatunteina ja sitten päivittäinen hyödykemäärä rahassa mitattuna. Ja tietenkin jokaisella henkilöllä, samoin kuin ihmisillä keskimäärin, on käytettävissä ainoastaan 24 tuntia vapaa-aikaa. Viedään tämä tarkastelu sitten tuonne ihan yksilön tasolle. Näissä edellisen videon käyrissä nähtiin, että esimerkiksi Yhdysvalloissa joinakin vuosina on myöskin työaika tämmöistä pitkän aikavälin trendistä poiketen jopa kasvanut. Että mikä voisi sitten mahdollisesti selittää tämmöistä ilmiötä? No, tarkastellaan nyt tällaista tapausta, että henkilö saa palkan korotuksen ja mä ajattelen tätä niin, että tämä voisi olla jonkinlainen tämmöinen freelancer, esimerkiksi joku konsultti tai toimittaja, joka pystyy aika pitkälle sit itse päättämään, että kuinka paljon töitä hän tekee. Eli hän pystyy sitten valitsemaan myöskin tuon työaikansa ja toisaalta vapaa-aikansa sitten, kuinka paljon hän käyttää tämmöiseen jaotteluun. Ja tämä esimerkki on myöskin otettu tuolta Koren oppikirjasta. Eli ajatellaan, että lähtötilanteessa tämä henkilö on tuossa pisteessä A. Eli hänellä on 18 tuntia vapaa-aikaa, mikä tarkoittaa sitä, että hän tekee 6 tuntia keskimäärin töitä päivässä. Ja hänellä on tietty määrä kulutusta. Ja tuommoinen IC2, tuo sininen käppyrä, kuvaa sitten sitä hänen samahyötykäyräänsä. No nyt sitten tämä meidän freelancer saakin palkankorotuksen, eli hänen tuntipalkkansa kasvaa. Ja sen seurauksena toi ylempi suora sit kuvaa sitä uudessa tilanteessa hänen tätä tuotantomahdollisuuksien joukkoansa. No mitenkäs sitten meidän freelancer sit reagoi tämmöiseen palkankorotukseen? Tekeekö hän enemmän töitä vai tekeekö hän vähemmän töitä? Ja tässä nyt sitten havaitaan, että meillä tulee ikään kuin tavallaan kaksi toistensa kanssa keskenään kamppailevaa tekijää. No, jos me piirretään nyt tuolle uudelle suoralle sitten uusi samahyötykäyrä, niin tuo sininen käppyrä IC4 kuvaa sitten sitä, niin tässä tapauksessa ajatellaan, että tai tässä esimerkissä tämä meidän freelancer siirtyy nyt tuosta pisteestä A pisteeseen D palkankorotuksen seurauksena. Eli hänen vapaa-aikansa pienenee 18-17 tuntiin, eli hän tekee yhden tunnin enemmän töitä. Ja tämä saattaa tuntua ehkä jossakin määrin paradoksaaliselta, että hänen tulonsa kasvoivat, niin miksi hän sitten niin kuin pienentää vapaa-aikaansa, koska hänellä oli jo pienemmälläkin tulotasolla varaa pitää ottaa 18 tuntia vapaa-aikaa, niin miksi hän palkan korotuksen ja tulojen kasvun myötä sitten tekeekin enemmän töitä. Mutta tässä tulee nyt sitten hyödyllisen käyttöön nämä termit tulovaikutus ja substituutiovaikutus. Eli tämän havainnollistamiseksi, jos me ajatellaan, että toi palkkataso ei muuttuisikaan, että sen sijaan, että hän saa palkankorotuksen, niin jos hän saisikin esimerkiksi jonkun könttäsumma perinnön esimerkiksi, eli hänen varallisuutensa kasvaisi ilman, että sillä olisi työnteon kanssa mitään tekemistä. Ja tässä on piirretty tämmöinen katkoviiva, eli tuommoinen oranssi katkoviiva kuvaisi tilannetta, jossa tämä freelancer päätyisi tuohon pisteeseen C, joka on samalla samahyötykäyrällä kuin piste D. Eli noin C ja D on nyt tämän henkilön kannalta yhtä hyviä. Eli jos pelkästään tämä, niin kun hän pystyisi pelkästään tuota kulutusta kasvattamaan esimerkiksi saadun perinnön myötä, ja siirtymällä tuosta pisteestä A pisteeseen C, niin tämmöinen pelkästään varallisuuteen, tai puhutaan tulovaikutuksesta, niin silloin vapaa-aika myöskin kasvaisi.
Eli tämä auttaa havainnollistamaan, että meillä on tämmöinen tulovaikutus, joka on tässä kuviossa piirretty tuommoinen vihreä nuoli. Eli pelkästään se lisätulo kylläkin niin kuin aiheuttaa sen, että tämä meidän freelancer siirtymällä pisteestä A pisteeseen, se lisäisi kylläkin vapaa-aikaa. Eli tulovaikutus johtaa siihen, että vapaa-aika lisäytyisi, jos tämä lisätulo ei olisi mitenkään yhteydessä tähän hänen tekemäänsä työhön, vaan se olisi tämmöinen työstä riippumaton esimerkiksi perintö. Okei. Mutta sitten täällä tulee tämä niin sanottu substituutiovaikutus, eli tämmöinen korvaavisvaikutus. Ja sen substituutiovaikutus on sitten tämä siirtyminen pisteestä C pisteeseen D. Ja tämä substituutiovaikutus johtuu siitä, että kun tämä freelancer saa palkankorotuksen, eli hänen palkkansa nousee, niin silloin tämä vapaa-ajan vaihtoehtoiskustannus nousee. Eli jokaisella tunnilla, jonka hän tekee työtä, niin hän ansaitsee enemmän kuin aikaisemmin. Eli se johtuu tästä, että tämän tuotantomahdollisuuksien joukon kulmakerroin kasvoi. Eli se aiheuttaa tämän siirtymisen tuosta pisteestä C pisteeseen D. Me voitaisiin kuvitella, että ikään kuin sen sijaan, että siirryttäisiin pisteestä A pisteeseen D suoraan, niin me kuljettaisiin tuon pisteen C kautta, että ensin tulovaikutuksen nojalla me siirrytään pisteestä A pisteeseen C ja havaitaan, että tulovaikutus kasvattaisi vapaa-aikaa, mutta sitten palkankorotukseen tulee myöskin tämä substituutiovaikutus, eli hänen sitten kannattaa tehdä enemmän töitä, koska sitten joka tunnista maksetaan enemmän. Ja sitten tulee tämä substituutiovaikutus, jolla siirrytään edelleenkin pisteestä C pisteeseen D. Ja yhteisvaikutus on sitten tämä kokonaisvaikutus on tämä sitten siirtyminen pisteestä A pisteeseen D. Eli sitten kokonaisuutena kulutus kasvaa huomattavastikin, mutta vapaa-aika pienenee tämän palkankorotuksen seurauksena. Eli tämä saattaa osaltaan selittää, että miksi kehittyvissä maissa tai kehittyneissä maissa ja korkean elintason maissa, kuten esimerkiksi Yhdysvalloissa on joskus havaittu, että tämmöinen tulojen kasvu, elintason nousu ei välttämättä olekaan johtanut tämmöisen vapaa-ajan kasvamiseen siinä määrin kuin mitä esimerkiksi aikoinaan John Maynard Keynes ennakoi, vaan myöskin tästä tämmöinen kasvava palkkataso voi johtaa tämmöiseen substituutiovaikutukseen, koska sitten jokaisella työtunnilla tienaa paremmin, niin sitten se kompensaatio kulutuksen myötä kannustaakin sitten tekemään enemmän töitä kuin aikaisemmin. Mutta samalla tämä havainnollistaa tätä tulovaikutus- ja substituutiovaikutusta muutenkin, eli vastaavalla tavoin esimerkiksi se, jos meidän kulutushyödykkeiden hinnat muuttuu, esimerkiksi sähkön hinta nousee huomattavasti, niin sillä voi olla vaikutusta sitten muihinkin hyödykkeisiin tämän substituutiovaikutuksen ja tulovaikutuksen myötä. Eli nämä on tärkeää ymmärtää nämä tulo- ja substituutiovaikutus, miten se muuttaa tätä henkilön käyttäytymistä. Eli kertauksena vielä tästä tulo- ja substituutiovaikutuksesta. Eli ensinnäkin tämä palkankorotus tietysti nostaa tuloja kaikilla vapaa-ajan arvoilla ja kasvattaa hyötyä. Ja silloin se myöskin lisää tuota vapaa-ajan vaihtoehtoiskustannusta. Eli silloin meillä tulee tämmöistä kaksi erilaista vaikutusta tuohon vapaa-aikapäätökseen. Ensinnäkin oli tämä tämmöinen, koska budjettirajoite siirtyy ulospäin, oli tämä tulovaikutus. Ja sen ansiosta tavallaan olisi taipumus lisätä vapaa-aikaa, koska henkilöllä on enemmän varaa periaatteessa vapaa-aikaan. Olisi kiva pitää pidempiä lomia. Mutta sitten toisaalta koska tämä rajanmuunnossuhde, eli se kulmakerroin siinä budjettirajoitteessa kasvoi, siitä seuraa tämä substituutiovaikutus, eli sillä vapaa-ajalla on paljon korkeampi vaihtoehtoiskustannus, mikä taas kannustaa tekemään enemmän töitä. Ja silloin kokonaisvaikutus tässä esimerkissä oli niin, että silloin tämän
palkankorotuksen myötä henkilö sitten päätyy tekemään enemmän töitä. Eli tämä oli hyvinkin tämmöinen, ehkä auttaa ymmärtämään tämmöisiä työ- ja vapaa-ajan päätöstä. No, seuraavalla videolla sit käytetään vähän vastaavanlaisia argumentteja, puhutaan hieman kannustinpalkkamallista, että miten sitten työnantaja miten sitten tavallaan tämmöinen palkan avulla voidaan kannustaa sitten työntekijää ahkeroimaan enemmän. Palataan seuraavalla videolla. Moi moi!